Ja tervetuloa jälleen Assassin's Creed Brotherhoodin sivutehtäväjakson pariin. Viime sivutehtäväjaksossa hoidimme täältä jostain ne mercenaries-tehtävät läpi. Menimme tappamaan, assassinoimaan. Ja tällä kertaa on vuorossa tällainen Romuluksen leeri taas, mikä on tuttu niin siitä yhdestä ihan tarinajaksostakin, että tässä jaksossa vedämme vain tämän läpi, eli jos se ei kiinnosta, niin voitte huoletta skipata jakson, ja jos et ole katsonut tarinatehtäviä, niin viime tarinatehtävässä vedettiin täältä näin se yksi, missä piti tiifejä saada minun puoleni tai sun muuta, niin käykää katsomassa osa 11, ellette ole nähnyt sitä vielä. Mutta mennään tonne Romuluksen ihmeen leiriin, tossa on joku ihmeellinen Egyptin hieno pyramidi, hei me päässä skipemme, kun tullaan pyramidekestia. Mitä täältä on? Bastion on hyvä indie-peli, suosittelen. En ole vetänyt ihan läpi asti, mutta hyvä peli silti on. Nintendo-fanittaja suosittelen. No niin, mennään taas tänne viemäreihin, kun deja vu-fiilikset tulee, kun oltiin täällä jo jotain pari tarina-osaa sitten. Tai ei oltu täällä, vaan oltiin toisessa Leer of Romuluksessa. Ja tosiaan, ilmeisesti kun nämä kaikki Romuluksen onkalot vetää läpi, niin sitten avautuu joku superraare sieltä jostain luolasta, mikä käytiin tossa yhdessä osassa katsomassa. Oho. Etsio, hei, kato mitä. Oi. Et sä nyt kuolleita voi. Kyllä mä tiedän, että Kateriina tai kuka se nyt kidnapattiinkaan, mutta et sä voi silti sun halujas kuolleisiin purkaa. No niin, locate followers lair, ja taas 8 minuuttia niin kuin olisin toisessakin, mutta mä en ajastanut niin hirveesti välittää. Mä haluan enemmänkin tutkia tai jotain. Taas täällä on jotain, onko täällä joku, tää on joku hotelli? Niin tää on joku hotelli, tää on niinku Romulusten tyyppi joku hotelli ilmeisesti. Tää on niinku semmonen japanilainen hotelli, missä on niinku niitä kapseleita, kun kaikki menee niihin kapseleihin nukkumaan. No niin, kyllä nyt tulee, tää pelo, ui herreistä siellä, kato. Ei, onks sä varastanut jotain hotelliravintolasta? Voi harmi sun kanssa, se ei ois kannattanut varastaa nyt. Kannattais olla rehellinen niinku Ezio on, onks sielläkin joku varas? Ei ihan kummaisin näin jotain kimmeltävää siellä, että se olisi joku ollut aarre tai jotain. Kannattaa aina katsoa taaksensa, ettei mitään vaan missaa. Ainakin kivasti näyttäisi olevan... Oho, se on aarre. Kivasti näyttäisi ainakin olevan erilainen tällainen leiri kuin toi noin... Se ihan ensimmäinen leiri, missä oltiin. Se olikin varmaan sellainen tutoriaalileiri tai jotain, että missä opeteltiin, että hei, tällaisiakin voit tehdä Assassin's Creed Brotherhoodissa. Vain Assassin's Creedissä. Ei missään muualla päästäis kuolleitten hotelliin. No ei joo, Onks tää mitään arjeta? Ei ole. Minä en mistään aikarajasta välitä, kun minä haluan vaan päästä tutkia ja saada kaikki luutit ja kaikki. Minä olen se, joka varastaa hotellin ravintolasta. Ei ole luuranko. Luuranko on syytön. Minä tänne päin pitää mennä, okei. Pääseks varmaan mitään nää... Noin, nyt sä pääset sinne, noin hyvä. Good fork, Ezio. Hyvä haarukka. Ui, kun vähän... Aina kun tulee uudelle alueelle, niin vähän pitää lagia. Se on sellainen ihan ymmärrettävä juttu, että täytyy aina pikkasen täytyy. Ei koskaan voi olla ihan niinku 100-prosenttisesti toimia. Eikö siinä jäänyt mitään? Ei jäänyt yhtään mitään. Pian musta tulee oopperalaulaja. Hei, mikä siellä on joku? Hei! Siellä on joku tommonen kartta vähän siistiä. Onks täällä ollut joku ihmepiirtäjä täällä hotellissa vierana? Niin mennä sinne, että se on swingaili sitten sinne. Hyvä. Täällä on taas sellainen huone. Ei kannata jättää niitä arvotavaroita sinne hotelleiden kassakaappeihin, kun Ezio tulee ja vie kaikki. Kannattaa muistaa se PIN-koodi, minkä pistä niihin hotellin kassakaappeihin tai muuten. Nyt ei sanan koskaan takaisin siivoajat varastaa ne. Tässä tapauksessa Ezio on siivoja. Et mihin suuntaan pitää mennä? Tuonne tässä oma waypointti, niin mennään tänne. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Vai onko tämä oikea suunta? En tiedä. Siinkin matelee joku seinässä. Pshink. Okei. Okay. No ilmeisesti tää olikin oikea suunta, mutta en mä nyt jaksa takaisinkaan päin lähteä. Ei se varmaan mitään arvokasta luuttia kuitenkaan olisi varmaan ollut. Toivottavasti. Hopefully.
Tai sitten vaan kiertää sellainen, että... No en mä tiedä, täällä on ainakin joku sivureitti taas, niin käydä. Sivureitellä on ainakin vaikka... Aaaa, luuttia! Jee, luutti on ihanaa. Om nom nom nom, tuli melkein 500 fakkia meille käyttöön. Noniin, katsos, okei, okay, okei, okay, hyvä, hyvä. Ja sit vaikka tämä on joku tämmönen päähalli. Tai sitten mennä setsi alas, katso mitä siellä löytyy, oi oi. Oi, sinä nukut siinä vielä. Ei ole hotelli koskaan loppumassa, uita kuuluta kuiskausta. Tää on vaan, hei, voisko muuten täällä olla joku hetki, mä täytyy nyt ihan huivaks kattoo Eagle Visionille. Tuli vaan jostain semmonen fiba, että tää vois olla. Tässä mä oon pelannut liikaa Arkham Cityä. Joku Arkham Asylumia, koska siinä täytyy aina skannailla ympäristö. Koska sitä siis olen tosiaan pelannut. Olen nostanut sen Steamista, koska tulen nostamaan Arkham Cityn myös Wii Ulle. Niin haluan pelata myös ensimmäisen osan ennen läpi. Ja voi että, kun Arkham Asylumissakin ne Scarecrow-tehtävät ovat välillä aika pelottavia. Tai niinku ainakin se eka Scarecrow-tehtävä oli kyllä yllättävän kuumottava. Kaikki ne tietää varmaan mistä puhun, kun jotka on pelannut itse sitä peliä, mutta ei siitä sen enempää. Joskus ehkä voi tulla pelailu, vink vink, haha. Maybe someday you will understand. En tiedä mistä tuo tommonen ihme vanha biisi mieleen. Hei lippu! Ylläks mä sinne mistään? Voinko mä otan yltäksesi jotain? Hyvä yllätsä, yes, hyvä. 9.101. Ja tosiaan ei tule sivutehtäväjaksoon mitään sellaista jaksoa, että keräisin kaikki liput. Valitettavasti, se ei minua kiinnosta. Pääseksä sinne mitenkä? Oo, pääset sä, hyvä. Mihinpä mun niinku pitäis yrittää päästä? Tää on niinku vaan tällaista kuilua, mut en tiedä ollenkaan niinku, että missä on meidän päämäärä. Onks me nyt ihan jossain sivupolulla vai? Vai missä me ollaan? Eiku tosta pääseks, eiku joo, tosta pääsee joo. Mutta ei kato huomannu, katos oli niin jännästi siellä seinän takana. Katos ihan huivaks, kun paljon meillä on aikaa tehdä tätä enää. No map, eiku eskeä pitää, aina kun pitää painaa kartta, niin painaa eskeä. Kato 2 minuuttia, näkyy 4 sekuntia aikaa. No niin, että se nyt on niinku hari appia. Okei, suoraan täytyy mennä, mut kun täällä on kiinnostava sivupolku, niin mennään sinne. Okei. Okay. Jano. Ei, tää on tyhjä huone. Hei, en mä mitään tyhjiä luuttipaikkoja haluu. Ennen tänne sitten, mä en ollenkaan tiedä tuliks, mutta mä taisin tulla täältä, mutta kuule, minä en välitä. Koska minä en ole ihan varma kuitenkaan, että tuliks mä täältä, enkä mä en halua nyt alkaa sekoilemaan, niin no mennään nyt suoraan tonne, mä en halua eksyä tänne. Mentiin tänne, jes, saadaan luuttia. Jee! Mentiin hyvään paikkaan. Toisin mennään sitten tänne. Okei, tuo on näet... Mä nyt menen suoraan, mä en halua aika tutkia. Musta tuntuu, että mä oon nyt jo eksyksissä, niin... Mä en halua mennä enemmän eksyksiin. Hetkinen, eiku ei me täältä tultu. Mä katsoin, tultiks me takas tänne meidän... ihmepaikkaan. No niin, mut päästäänkin lähemmäksi tuota meidän hienoa waypointtia. No niin, nyt ollaan taas vähän enemmän kartalla. Hei! Eiku ei se oltukaan hirtetty, mä katsoin väärin, sorry. No offense. Tästä varmaan ylöspäin täytyy mennä. Kiipeät jo! Kiipeät näitä korkeita juttuja. No niin, hyvä. Sitten varmaan sinne. Joo. Ja sit siitä niin hyvä. Olisiko täällä ollut mitään muuta missään? Ei, siellä on joku ovi näyttäisi olevan siinä, mutta se on muurattu umpeen. Luuttia, tässä on joku kynttilä. Voi että, kun nuo kynttilätkin on varmaan 3000 vuotta ollut päällä, mutta ei se haittaa. Kyllä me tykkäämme ilmadoista. Niin, jatketaan tänne taas lähemmäksi. Olemme 60 metrin päässä. 50. Siitä ei pääse läpi, harmi. Se olisi varmaan oikossa, siitä olisi läpi päässyt. Mutta ei se mitään, mennään täältä. Tää on taas joku tällainen hieno rotku siellä. Hyppääksä etsä sinne? Hyvä, hyvä. Siitä voit ihan tiputtautua alas näin. Ja te ette ole varmaan sinne piilottanut mitään luuttia. Tai näillä nyt sinne kurkkaa minun teiltä. Ei ole mitään. Hyvä. Etsyä ei kiinnosta mitään muu kuin aari. Hei, katso, täällä on oikea paikka.
Tässä on joku ihme, tällainen ihme juttu. No niin, mitä hienoa tapahtuu? Täällä on, joku on syönyt täällä ilmeisesti ja... Onks susi-ihmisiä siellä taas? Onko kaivossa susi-ihmisiä? Hallo? Ui, kun se on syvä. Okei, me locate the followers lair. Voidaanko me... Ei me varmaan voida mitään... Täytyykö me niinku... Oho, aikakin loppuu. Me ei varmaan voida tehdä mitään ihme eagle. Ei kun eagle jump oli tuolla noin Desmondilla. Leap of fateja me voi tehdä. Voiko sitä niinku mennä tähän näin vaan niinku näin ja sit varmaan mennä niinku näin alas. Tässä voidaan tehdä näin ja sitten... Ota kiinni, hyvä. Ota kiinni. Ei! Minä rämpytin shiftiä, minä yritin ottaa kiinni uudestaan. Mutta ei sitten väkiste. En minä valita. Tainnut valita, mutta ei mitään. Kato uusi yritys. Täytyyks me oikeesti niinku voida tehdä näin. Noni, otetaan sit vaikka siitäkin. Niin tästä ainakin hold vaihto vai falling to catch ledge, eli niinku näin ja sitten noin hyvä. Ahaa, näin joo. Mä painoin äsken sitä shiftiä, mä rämpytin sitä. Ja sitten pitää painaa sitä paljon. Mihin suuntaan, voidaanko me sit vaan niinku... Mä en ihan kyllä ehkä uskaltais tiputtautu tonne alas niinku... No nyt oikeas kerroksessa, onks täällä jossain joku ovi mist... Se toisella puolella, yes! Saataks mä tuota sit kiinni ihan vaan niinku hyppäämään näin. Joo, hyvä. Hyvä Desmo, Ezio. Miks mulla menee nyt Desmondia ja Ezio sekasin? Mä en tiiä. En minä osaa tätä pelata. Tää näyttää syyri, siellä näkyy olevan luuttia, jeee! Me like looting. Luutti on hauskaa. Luutti on aina niin ihanaa. Meillä on jo melkein 10 000 fakkia meidän tilillämme. No niin, mitäs täältä löytyy? Siellä näyttää olevan joku paikka. Siellä ei näyttää olevan mitään paikkaa. Mennään siis tänne. Vaikea on miettiä. Hei, mä kuulen! Mä kuulen kimallusta. Onko siellä jotain? Siellä on jotain. Miten sinne pääsee? Siellä on lippu. Oh no. Sinne pitää päästä jostain. Jostain pitää sinne päästä. No niin, tulee mussakin herää tällainen vanha oopperalaula ja vietti päälle, kun tolle alkaa laulemaan. Mistä mä pääsen tonne ylös? Eiku hei joo, tuot mun pitää niinku hetkinen. Eiku joo. Me tarvitsemme näitä. Näistä on jotain hyötyä meille. Kivesin Ezio, ylös. Ylös. Pääsikö sinne ylös mitenkään? Pitääkö sit kiipeä? Noin tätä pitkin sun täytyy kiipeä. Okei, no niin. Kun et sä osannut siitä loikata pikkasen eteenpäin, niin... Kyllä mä ymmärrän, Ezio, että se on vähän vaikeeta välillä, mutta... Kyllä kaikilla meillä on huonoja päiviä. Kyllä Nintendo-fanittaja ymmärtää. Joo, mitäs täältä ei mitään hetkinen, siellä oli jotain vai? Ainakin joku sivupolku taas. Luuttia! Luuttia! Minä näen luuttia! Nam. Yes, silkkiä saati. Silkki on arvokasta. Päästäisikö muuten täältä suunnasta sinne lipun luokse? Sinne hienon lipun. Joo, päästään. Yes. Hienoo. 10 saatu jo lipuista. Tää on 10+1 lippu. Olemme jo melkein vetänyt koko pelin läpi. Ihan 100% lähellä olla. Niin, täällä on taas näitä lisää näitä kapselihotellihuoneita. Juostaisin nyt näitä tunneleita läpi täältä. Joo, hienoo. Tonne varmaan täytyy mennä. Täällä on kun sivupolku on ihan kiva ja... Onks tää luuttisivupolku? On se luuttisivupolku, jee! Kyllä! Saati elefantti-ivoria. Mikä on ivori, en tiedä. Sitä minä en tiedä. En tiedä sitä lainkaan minä. Tänne pitää mennä, mutta hetkinen. Tää on varmaan se toinen reitti, mikä tulee sinne. Sinne yhteen paikkaan. Mutta katsotaan, mitä täältä löytyy.
I seek those who lead the followers of Romulus. Oh no, ne pelkää mua. Tuolla onks lippu. Pääseekö ne mitenkään helposti mistä? Tik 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 tik. Sinne saattaa päästä helposti, koitetaan. Pääsemme sen päälle seisomaan, pääsen. Pääsemme siitä kiipeämään jonnekin tonne. Pääsen, mutta pääsekö mä niinku tosta vieret vai kiipeä tonne ylös? En pääse, eli sinne ei pääse helposti, en jaksa mennä nyt sinne. Mutta mennään etsimään niitä Romulusmiehiä. Tuosta pääsee, toi näyttää ainakin siltä, että tästä pääsis jonnekin, mihin mun pitää mennä. Pääsisikö teet sinne lipulloksi tai jotain? Tästäkin pitää varmaan kiertää, se on jäätävä matka. Joo, tässä pitää kiertää, mutta no käydään nyt äkkiä hakemassa sit kerta, kun näin houkuttelevasti tää peli laitti tänne paikan tänne. Tänne, mistä pääsee. Hitaasti mennään, mutta se ei menomme haittaa, koska kyllä Ezio osaa olla kaikkien kaveri. Mä pääsikö sitten, et pääse ylös, mun pitäis vingata itse sinne. Uee. Niin, mennään tuossa tonne ylös, siellä oli se lippu. Pääsikö, pitäis mun sitten jotenkin niinku hypää tonne toiseen, joo hyvä. Pitää, no on hyvä. Sitten pääsee sinne lipun luokse, sinne mennään. Jee. Yeah. Niin hyvä. Jano. Niin, siitä mennään, jes. Ja saadaan varmaan taas checkpointti itsellemme. Kyllä, kenties. Jee, saatiin checkpointti, hyvä. Tultiin ainakin oikeaan suuntaan. Kyllä, se on sinulle tie, Ezio. Tässä varmaan, en mä tonne ihan varmaan pysty hyppää. Tuolla ainakin tuot päästä eteenpäin, hyvä. Ja mennään sinne. Tik, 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 ja sit siitä pääsee sinne päälle. Jee! Yeah. Ja siinä on tollanen. Siinä on kivasti on ne Romuluksen miehet pistänyt meille just niinku tällaiset hienot kädensi. Et ihan niinku oltais jossain niinku kiipeilypalatsissa tai jossain, missä on niinku sen kiipeilyseinä tai jotain. Pitääks mun kiertää jonnekin tänne toisen puolelle? Pitää varmaan. Joo. Hienosti ootte kyllä pistänyt kädensi mulle. Ootte ajatellut minua koko ajan. Pitääks mun varmaan pysty ihan suoraan hyppäämään, toivottavasti. Wii, hyvä. Pystyt sinä, Ezio. Pystyt, sulla on kyllä hyvä kunto. Hyvä kunto myös muissakin asioissa kuin juoksemisasioissa. Jokainen voi sitten miettiä, mitä tuolla tarkoitin. No niin, mennään tonne katsomaan taas sivupolulle, että mitä täältä löytyy. Tässä mennään ainakin suunta takaisinpäin. Onko täällä jotain kiinnostavaa, kenties? Pakko olla, no niin hyvä, on täällä sentään luuttia. En tullut turhaan tänne. Haa, jee, no niin, oli ihan kohtuullaisestikin tota luuttia. Luutin poikasta. Tosta menee vaan taas tonne suuntaan ja mennään taas sivupoluille. Sivupoluille ja luuttia lisää, jee. Kyllä, kyllä luutit ovat aina niin ihania, aina yhtä ihania. Täältä löytyy luuttia lisää, oi, ku ihanaa. Oho, sieltä tuli paljon kultaa. Tai fakkia. Oh, mut ei umpikuja. Mä olin just sanomassa jotain, mutta mä en muista enää mitä. Mutta jos mä en muista mitä se oli, niin sit se ei varmaan ollut tärkeetä. Ja sit taas sit menee taas oikein suuntaan, joten sivupoluille mennään. Vai onko se sittenkään sivupolku? Ei ollutkaan. Lai. Niin, ollaanko me pian lopussa jo? Tämä näyttää aika lopulta jo. Tai sitten ei. Us, oh Romulus! What must we do to this trespasser? Do not listen! Only the board! Okei, tuli olla, mutta me ollaan saatu jotain tekstinpätkä, eikö olla? No ilmeisesti ollaan, kun se ei näytä. Boom! No ole hyvä, kuolit.
Pum pum pum, mä en kiitos halua, mä otan miakan mieluummin noit vastaan. Ai. Niin, kuka tahtoo turpaa? Mä en odottanut, että täällä olisi jotain fighteja tullut. Ainakin, jos tää oli samanlainen kerta kuin se eka luola vähän saman tyylin, niin kyllä ihan odottanut, että olisi fighte ollut. Sä oot siellä, eikä sulla ole mitään semmoista myrkkynuota tai jotain, mikä voisi ampua mua. And show you die! Noniin, älkää nyt potkiko mua pois täältä noin, noniin. Mä olin kanssa aika yllättynyt, että osaa sitten puhua englantia. Tai mitä kieltä nyt puhuis tekaa. Koska Animus periaatteessa, ainakin ykkösessä Animus on tehty sieltä, että se kääntää vieraat kielet englanniksi. Mutta en sitten tiedä mitä tässä varmaan, että meidän pitää keskikäytävää pitkin kiivetä ylöspäin. Voisin ainakin kuvitella, niin ainakin se olisi järkevää. Sä oot siellä, moro, tuuks tänne, tulet sinä pois. Säkin, ai, sulla on joku nuoli, hei, toi ei ollut kyllä mukava. Tuuks alas. Luffe, hei sen Luffe. Hahaa. Noniin. Ei Romulus auta sua, niin. Mahtaa nyt olla vähän huono juttu, kun sun jumala sylkäs sut. Romulus ei ole oikea jumala, sinun pitää nyt tulla uskoon, susi ihminen. Jumala on ainoa jumala. Se näkyisikö siellä lippu? Ei näkynä. Katsoin väärin, pyydän anteeksi. Kenen pitäks, mistä mun pitää, eikö tästä nyt pitää mennä varmaan tonne? Joo. Voin tästä vähän kiivetä ylöspäin. Jees. Siellä on seuraava Romulus odottamassa meitä. Tuksetaan kanssanne meidän puolelle. Tulet sä, tai tulet te. Boom, I see him, yes you. Älä nyt. Ette nyt vaan potki mua pois täältä. Ettekä te nyt mitään nuolia. Uhun vedän, mä vedän counterilla sut siitä noin ja sut mä vaan hakkaan ihan normaalisti siitä noin. Ette te susimiehet osaa yhtään mitään. Kaikki ihan yhtä avuttomia ootte, vaikka mitä teille tekis. Niin, ollaan ilmeisesti oikeassa kerroksessa nyt. Katsotaan, täystetään ihan pikkasen vielä, ettei mitään vaan ole semmoista houkuttelevaa ja nyt huomaamatta. Ei varmaan ole, joten mennään eteenpäin ja katsotaan mitä löytyy taas. Taas tunneleita lisää. Tunnelit ovat aina yhtä mukavia. Siinä on tuollainen ehme hissipaikka, mistä pääsee ylös. Ylös pääsee tästä, ai. Niin, liung. Noin, kiitos hissi. Search the followers lair. Okei. Onks tää nyt niinku loppu? Taitaa olla. Onks tää nyt se aarehuone? On tämä se aarehuone! Jee, päästin tämän Romuluksen koppero läpi. Ja luulisin ainakin, olen 100% varma koskaan olla, mutta olen 99% varma, että tämä nyt oli tässä. Kerätään sitten kaikki lootit pois. Ja sitten saadaan varmaan uusi avain siihen ihme superaarteeseen, mikä odottaa siellä keskellä. Ja tulen myös superaarteen tekemään sivutehtävässä, että sitä en tule varmaankaan luultavasti hakemaan tuossa tarinatehtävässä. Tai tarinaosissa. Katsotaan sitten, otetaan tämä pääpotti. Mitä sieltä löytyy? Avain varmaan ja... Joo, sieltä löytyy avain ja käärä, kun mun kuva sieltä tällä kertaa tulee. Ja sitten avautuu ovi. Ovi tuntemattomaan. Scrolls of Romulus! I have dropped to my knees, breathe catching in my throat as I try to grasp the spectacle before me. This same cavern has haunted my dreams. I have spent countless nights exploring it in my sleep. I was compelled to find it. I have decided it is here that we will hold council. Here we will plot the downfall of our enemy, our friend, our dictator Perpetuo. 40 of us. He is a senator. He is a liberator. Cassius has tasked me with a plan, though I do not yet have one in mind. Okei, hyvä. Hyvä juttu. Return Rome. No niin, me palataan takaisin Roomaan. 2.6 Scrolls Romulus, yes. Ja these keys unlock secret treasures. Ihanaa. Yes. Katsos mihin me päästään nyt täältä näin vielä. Saatiin 7 tonnia ja saatiin puolikas synkki, koska
ei saatu 8 minuutissa tätä läpi. Wolves Among the Dead. Nimi. Unohdin sanoa sen tossa tehtäväkuvauksessa alussa. Eve Aventino. Taas joku tämmönen jännä ihme, missä Rebecca tulee spämmimään meille juttuja. Se on aina ihanaa. Mutta joo, tässä oli tämä sivutehtävä osa. Katos, mihin mekin putkahdettiin ulos, mistäpä Rooma. No aika läheltä, täällä oli jossain se leiri. Mutta kiitokset katselijoista. Ensi kerralla mennään taas noihin tarinatehtävien pariin. Mutta ensi sivutehtävä osassa tehdään luultavasti näitä missä se on, näitä ihme thief assignmentseja, mitä aukastin tuossa tarinatehtävässä osassa 11, joten tulkaa seuraavaan sivutehtäväosaan taas, jos kiinnostaa thief-tehtävät, varmaan samantyylisiä kuin noi ihme mercenaries-tehtävät viime sivutehtäväosassa, mutta tulkaa myös ensi tarinatehtävään, jossa vedämme sitten tuon viimeisen huutomerkin tosta läpi, että kiitokset katselijoille, että nähdään ensi kerralla jompien kumpien tehtävien parissa, joten nähdään ensi kerralla.